Mä oon Petri Niemenmaa, tuun tuolta Pirkanmaan suunnalta, edustan rallimuseoa, joka sijaitsee Mobilian automuseossa Kangasalla. 2016 avattu ralliin keskittynyt kokonaisuus. Autolla on mielenkiintoinen historia, eli sillä on ensimmäiset kilpailut ajanut Rauno Aaltonen vuonna 1964. Sen jälkeen se on ollut tehdas Cooperi, sillä on jatkanut kisauraa Paddy Hopkirk yhden kilpailun verran ja sitten se siirtyi Timo Mäkiselle. Ja Timo voitti tällä kyseisellä autolla vuonna 1965 Jyväskylän suurajot. Vähän sen jälkeen auto siirtyi Timolle tänne sanotaanko Suomen päähän. Hän jatkoi kilpailuja täällä Suomessa sillä, myi sen Jorma Luseniukselle matkan varrella ja lussari myi sen nykyiselle omistajalle, jolta se auto jäi seisomaan 70-luvun alkuun asti. Ja se löydettiin Kangasalta ladosta noin 10 vuotta sitten. Jouduttiinko autoon tekemään kovinkin suuri tämmöinen entisöinti kautta kunnostusprojekti? No se on tehty kahdessa vaiheessa, eli kun auto löydettiin, niin se tietysti putsattiin pitkällisen latosäilytyksen jälkeen hyvinkin huolellisesti ja puuttuvat pisteosat hommattiin suomalaisten ja kansainvälisten miniharrastajien avustuksella, että saatiin aika hyvin niin kuin löydettyä näitä alkuperäisiä ralliosia, mitä puuttu. Mutta sitten se otettiin rallimuseoon ja Mobiliaan niin kuin esille ja viime vuonna saatiin sitten tietysti vähän surullisenkin asian kautta, eli Timo Mäkisen menehtymisen kautta sitten niin kuin mahdollisuus osallistua tällä autolla Harjulla olevaan Timon muistoajoon. Ja siitä innostuttiin sitten kuitenkin niin, että 7 viikossa 40 vuoden seisomisen jälkeen niin tämä kyseinen auto saatiin Harjulle liikkeelle. Eli se teknisesti käytiin läpi ja nyt se tällä hetkellä on ajokunnossa. Tällä minillä voitettiin suurajot 53 vuotta sitten. Millainen oli tuon ajan ralliauton tekniikka? Kyllä se tietysti perustui siihen vakioautoon aika vahvasti, että se oli vakioauto, johon oli sitten tietysti kilpailuosia. Ja minillä erityisesti ehkä siinä vaiheessa eniten, koska tehdas panosti kilpa-autoihin paljon. Että autot rakennettiin tehtaalla. Mutta turvallisuus ei ollut ehkä se päällimmäinen kriteeri. Toki niin kuin jonkunlaisia rakenteita jo siinäkin vaiheessa oli, mutta aika pitkälle niin kuin hyvin lähellä sitä kyseistä siviiliautoa. Missä tämän auton voi nähdä? Se on nähtävillä rallimuseossa Mobiliassa. Mobilia on avoinna joka päivä. Ja siellä se on, meillä on sellainen ikonikokonaisuus, jossa on mini lisäksi Ford Escort ja Audi Quattro. Eli tämmöiset rallia voimakkaasti muuttaneet ajoneuvot. Niin tämä on yksi kokonaisuus rallimuseossa ja Mini on paraatipaikalla tietysti siellä.